Mitä sä haluat? Hei, mä soitan poliisille, jos sä et nyt... En mä halua mitään pahaa. Tuli vaan selventää, että miksi me halattiin Sergein kanssa. Mä tiedän, Sergei kertoa. Niin siinä ei ollut kyse mistään muusta kuin jäähyväisistä. Sergei valitsi sut. Ja mä kunnioitan sen päätöstä. Se on hyvä mies. En toivo, että olette onnellisia yhdessä. Mitäs täällä tapahtuu? Saat vähän sulle jonkun kahvin. Ei tarvi, kiitos. Pistä yksi huurteelle. Hei, oli tosi kiva tavata, mutta mun pitää nyt lähteä. Joo, samoin. Siinä on sun missä. Nää! Sulla ei mitään asiaa mun kavereille. Mulla on niille parempi asia, että sanan maksaa sun velkojas. Sä oot osannut huomannut. Joo, sen kun näkis. Hei, tää sun tuttu se. Siis se ilmestyi tänne näin ja tunkisit tänne. Mitä sä sun synttärit? Onko te sopinut mitään? Ei. Kyllä varmaan vois jotain keksiä. Niin. Mitä isoja bileitäkään ei ollut viime aikoina oikein. Mun isä on just kuollut. Mitä ei hirveästi mieli juhliin. Siis luuletko sä, että mä tapoin Heikki Pohjosen? No niin, mä ainakin olisin tehnyt, jos joku olisi yrittänyt raiskata mut jo toistamiseen. Mä en ole yhtä häikäilevänä kuin sä. Se onkin aina ollut vähän sun ongelma. Mä oon asianajaja. En mä voi ottaa oikeutta omiin käsiini. No etpä kai niin. Eikö tässä nyt ole pääasia, että se sika makaa kylpänä? Siis minkä takia se tutkinnanjohtaja soitti sulle? No, kerropa sinä minulle, sähän se tähän mun puhelimeen vastasit. No hyvä, että vastasi. Muuten mulla ei olisi edelleenkään mitään hajua sun touhuistas. Hei, mä otin yhteyttä poliisiin, koska mä haluan suojella sua. Siis suojella mua miltä? Vankilalta. Mä en toivo mitään muuta kuin hyvää teille. Kyllä mä sen tiedän. No mä en tiedä. Mulla on vähän vaikea kuvitella, että sä oot vilpitön kaiken sen jälkeen, mitä sä oot meille aiheuttanut. No just sen takia tää on vähintä, mitä mä voin tehdä. Toinen yrittää tässä puhdistaa ilmaa, niin kyllä sä nyt voisit tulla vähän vastaan. No, okei. Arvostan sua elettä. Kiitos. No, otetaanko sitten ryhmähali? Kiitos, kun olit mun elämässä. Mitäs nyt sitten? Sano sä. Onko kaikki pommit meidän väliltä purettu? Mä tosin noita kukkiakin. Just. Mun puolesta kaikki on ihan hyvin. Siinä tapauksessa niin voitaisko me olla sitten taas perhe? Haluatteko te vielä jotain? Mä tilaan sitten, kun äiti tulee. Miksi äiti tulos tänne? Miksi? Mä haluan puhua sen kanssa yhdestä jutusta. Taisko te jauhoitte Faija kuolemasta? Tavallaan. Mikä lässyttäminen tuosta takas? Muru, miten sä voit? Mitäs luulet? Kamalaa on nähdä Sallin lopussa turalta. Eihän tää helppoa itselläkään. Ja pahemmaksi menee. Isä on pidätetty. Se soitti mulle poliisilaitokselta. Se on antautunut. Antautuu. En mä usko, että se on murhannut Heikkiä.
kiinnostaisi. Se myönsi vieneensä Heikille ruoka-annoksen sen huoneeseen. Mutta sen jälkeen sen muistissa on mustia aukkoja. Mustia aukkoja. Se kehtasi vielä suuttua mulle aiemmin, kun mä epäilin sitä. Olisit vaan onnellinen, että sulla on näin toimintakykyinen sisko. Sitä paitsi sä itse soitit mulle ja olit ihan peloissasi. Joo, mutta mähän sanoin jo, että ei sun tarvitse. Hei, nyt uskot mua. Oli parempi pelata varman päälle. Mitä sä tarkoitat? Sä otat nyt noin rahat ja jätät Monikan tutkinnan ulkopuolelle. Tai mä saatan taas vähän korottaa ääntäni. No sinnehän se sujahti. Mitä sä teit? No mä kävin vaan vähän jututtaa tätä Eerikäistä. Sehän vaikutti loppupeleistä ihan järki-ihmiseltä. Se ei todellakaan ole mikään tyhmä tyyppi. Kyllä sä tajuat, jos sitä yritetään vedättää. Sun takia mua epäillään nyt entistä enemmän. Ismo vihas, hei. Olen lähdössä sen kanssa pois. No myönnetään, sillä oli motiivi, mutta ei se tee siitä tappajaa. Mun pitää nyt mennä. Hyvää työpäivää. Mitäs tohon sattuu? Vesijumpassa liukastui, mutta hei, ootko löytänyt Ismon jo, ettei se rakkaus vaan tehnyt itselleen mitään? Ismon poliisiasemalla. Se tunnusti Heikin murhan. Miksi ihmeessä? Eihän se sitä ole tappanut. Ja sinäkö sen teit, kun olet asiasta niin varma? Ei mulla ollut tapana tökkiä veitsiä ihmisten selkiin. Mun on nyt pakko mennä. Koittakaa pärjätä. Tää on kaikki sinun vikas. Sinä se ajoit Ismon nurkkaan ja sait sen luulemaan itsestään ihan kamalia. Mitä sä kehtaat väittää tollasta? Etkö sä vaan tosissaan luule, että mä olisin kiinnostunut siitä Alessasta? En tietenkään. Hyvä. Se on kyllä ihan hauska mimmi. Ei mikään nyhverä. Kiitos. Tuntuu jo paljon paremmalta. Okei. Mä oon kyllä melkoinen taikuri, vaikka itse sanoinkin. No vois se sit taikoa Sanninkin takas iloiseksi. No en mä mikään kuolleesta herättää kuitenkaan oo. Mä en tiennyt, että ne oli niin läheisiä sen isän kanssa. Eihän ne ollutkaan. Sitten just kun alkoi löytää toisessa, niin joku meni. Niin paitsi, eikö se ollut enemmänkin? Lopettakaa. Mitäs me järkettäis Sannille jotkut yllätyskemut? Vaikka se ei halua juhlia. Olisi kyllä aika ankeata, jos me ei tehtäisi mitään. No, mulla on kyllä massit aika vähissä. Että ei voi pitää mitään kalliita kemuja. Mä en ole varma, onko mulla varaa edes mihinkään halpaa. No, sitä on tietenkin pidetty hauskoa ihan puoli-ilmaiseksi. Tee mitä vaan, että Sanni piristyisi. Mikä sulla on mua vastaan? Onks mä 2 keissua kauan? Silloin kun sinä tulit tähän kurssille, niin kaikki on mennyt rempalleen. Siis kaikki! Usko pois. Mulla ei ole mitään osuutta siihen, että Ismo tunnusti tekonsa. Satikka siihen, että se teki sen. Sano mitä sanot, mutta Ismoa sun on turha väittää tappajaksi. Mä tunnen mun ex-mieheni ja tiedän, että suutuessa se näki pelkkä punaista usvaa. No niin, sen usvan mä olisinkin just halunnut hälventää. Vaikeahan mun nyt mennä sinne kaltereitten taakse sitä hypnotisoimaan. Luuletko sä tosiaan, että sun voodoo-tempus todistaisi Ismon syyttömäksi? Sopivassa transsissa se muistaisi kaikki, mitä silloin tapahtui. Nyt se vaikka muistaa vaan sen, mitä sinä oot sen viattomaan päähän syöttänyt. Anteeksi, että mä häiritsin, mutta Tole kaipas sua. Onko sillä joku hätä? Ehkä sä unohdit herättää sen hypnoosista. Se oli juuri sopivalla hetkellä. Taisi just kuristaa sun perässä. Oi, ois antanut mennä vaan. Kuka Tale sit ois ottanut? Sä keksit koko jutun. Tale parko. Sua mun tässä